Missä on videokuvas? Kato. Mä pistin Timolle tommosen aika vaikean naki. Oota nyt kun sä laittaa ääneen. Se on päällä. Eikö se on päällä? Joo. Mulla on tää kulma, Timolla on tuolla toinen pää. Se pitää osua. Mit? No, voin sanoa, että oli aika hankala. Mä en vallin kautta mihinkään osu saatana. Niin se on melkein ainoa mahi. Vittu kun se on kiinni tosta. Enks Timo? Jos se olisi vittu ollut väli, niin tohon kulmaan saatana vittu se vittu. Ihan hiljainen, niin mä pistän pussiin sitten. Aivan. Nythän mä keksin. Joo. Hiljaa. Niin, mä pistän sen sinne pussiin. Älä huoli, sä näet kohta kuinka. Niin se menee pussiin taas. Ai! Se menee pussiin. Ei vitus mene. Et muuten saa sitä sisään. Niin se menee siihen pussiin. Kato kun valkoinen ui, niin sä hävitti. Ei se ui. Kyllä helvetti ui. Ei. Viimeistään tuolla lammikas tuolla alakäytössä. Ai. Osuiko sormille? Oli. Ei vitun väliin. Saatana. Kunhan en hävinnyt vielä. Vitsi, mulla oli voiton paikka tossa. Mä pelastin itseni mahtavalla lyönnillä. Nyt se menee sinne oikeeseen suuntaan. Varo sitä lasia. Mä lyön sen rikki kohta. Oi. Kato kun sulla on holli ja mun pitää osua. Ei kai mennyt liian vaikea. Olisiko kohta ne vuokrat erikoista? Tähän kulmaan. Hiljaa. Sitten se menee jonnekin tänne ja... Se menee tänne ja sä hävit. Ei mene. Kivi jää johonkin tähän ja sulla ei ole mitään chanssiä. Pitää osua. Niin, huomioidaan se. Perkele. Vittu sä lyöt ohi. Vaan kivi tulee tänne. Ei tuu. Vittu kun pitää osua. Yes! Aivan mahtava. Tätä mä halusin. Tästähän tuli pitkä peli näköjään. Ei mitään chanssiä. Kato, sä jätit muuta. Et jättänyt. No se oli huono lyönti. Vittu se oli huono lyönti. Missä se liituu saa? Kato, mä vedän aivan tämmösen mahtavon lyönnin tästä. Sitten mun pitää osua. Niin, se pitää olla ihan vitun ollut siivo, jos sä haluat osua sen. Kato, kun mä ajattelin kimmottaa tuolla. Mistä mä lyöt tuon poskeen, että se tulee tänne päin pikkuhiljaa? Sit sä lyöt se taas nyt vittuun, ei sulla mitään väliä. Mä yritän voittaa tätä peliä. Kato vaan, ettei se valkoinen oikeesti tuli tuon. Se menee sinne aika lähellä. Sulla on nyt paha. No mut saa mulle tänne se musta, jos mä haluun, mutta tää valkoinen on vaarassa puida. Sä hävit. Niin mä hävin. Mutta katsotaan kuinka... Toho. Vittu mene sisään pois. Oho. Paha, ei paha. Ei! Kato kuka champion. Kuka champion. Ei sen noin pitänyt mennä. Kuka voitti? No, ensimmäistä kertaa koko viikon aikana. Äijä harrastanut villisti varmaan 2 vuotta Amarillassa. Meikä harrastanut 2 vuorokautta vuokatissa.